Hei kaikki kaverit, tähän alkuun niin mä haluaisin kiittää teitä kaikkia uusia tilaajia, koska nyt on tullut kyllä joku niin kuin ennätysmäärällinen, siis 1000 tilaajaa melkein niin kuin viikossa, joten kiitos teille joka ikiselle ihmiselle, jotka olette nyt niin kuin tilannut tämän mun kanavan, ja teille kaikille, ketkä ette ole vielä tilannut mun kanavan, niin se on ihan ok, koska teillä on nyt hyvin aikaa tilata tätä mun kanavaa ennen kuin jatketaan tämän niin kuin videon parissa, joten nyt, jos saisin pyytää oikein kiltisti teitä kaikkia, niin me painaa tuota tilausnappia, joka on tuosta alhaalla niin kuin oikealla. Paina sitä kelloa, jotta sä saat ilmoituksen joka kerta, kun mä teen uuden videon, vaikka sä tiedät, että uudet videot tulee aina maanantaisin, torstaisin kello 6. Mut hei, kiitos teille kaikille. Jatketaan videon parissa ihan niin kuin 3, 2, et nyt. Onks tää joku helikopteripilotti? Ei se Juel. Nyt tää löytyy satelliitti. Ei oo löytynyt mun himassa satelliitteja. Sulla on joku huono hima. Niin joo, pitäis varmaan muuttaa. Katotko tästä ruudusta sitä niinku? No katon, vai katotko tota? No tietysti ruudusta. Men motonetti. Men motonetti. Eikö? Men nyt. Kyllä sä meet. Varo ottaa. Ylöspäin. En mä nyt osaa vielä käyttää tätä. Mistä tästä? Menee tästä pakitta. Ei kun tosta menee eteenpäin. Vasen tatti ylös, niin se menee ylöspäin. Niin mene nyt pöttöön yläpuolelle. No joo. Tää on hyvä. Tää on nykyteknologia ihan älytön. Mietin, kun ois yrittänyt 50 vuotta sitten selittää ihmisille tälleen, no vaan tätä lennellään minilentokoneella kauko-ohjaamalla, niin ei ne ois uskonut. Kamaa. Onko se jotain kamaa? Kiitos. Onko se vaan yksi purkki? Mä luulen, no, että haluan. Mä luulen, että mä olisin saanut enemmän kamaa. Miksi? Tossa on 120 kapselia. Sulla pysyy pääsekaisin pitkä aika. Jos pitäis valita, niin minkä sä ottaisit näistä kaikista, jos ei saa ottaa tuota vihreätä pois? Audi RS4, Land Roveri, Golfi, Alfa Romeo, Porsche. Aikalla kunnioituksella mikään ei oikein herätä semmoista niinku, mitään niinku oikein fiilistä. Niin. Mä oon pahoillani, meillä on vähän erilainen automaku. Mutta jos ei tota uusinta Porschea saa ottaa, niin mä ottaisin varmaan tuo RS-Audi. RS-Audi? Joo. Se on ihan hyvä vaikka. Tuossa mun viimeisessä videossa niin mä puhuin siitä, miten omistautunut mä oon tähän diettiin ja miten mä en koskaan herkuttele tai mitä. Eli tässä mä voin todistaa teille. Viarmonia, pizzeria ja mulla on joku helvetin salaatti. Ja protsku tommonen pudding, mutta tää on ihan hyvä. Tänään on siis perjantai ja tää viikko on ollut tämmönen aika niinku kiireinen viikko. Kiire jatkuu, koska nyt Ronny haluu, että me kuvataan sille YouTube-video tänään, joten me kuvataan sille YouTube-video tänään. Ja sit pitäis editoida Leesplanin video valmiiksi viikonlopun aikana ja kaikkea tämmöstä kivaa, mutta nyt syödään salaattia ja pizzaa ja sitten... Milloin sulle rakennetaan toinen vene? Kaikille, ketkä valitatte, että Roniot tulee aina satunnaisesti videoita ja ei tehdä tarpeeksi useasti ja niin poispäin, niin tänään on perjantai, kello on 4, me saatiin just kuvattua sen huomisen videota, joka tulee ulos huomenna kello 9, niin mun pitää nyt editoida vielä se. Ja... Tossa on koira. Edy hynd. No edy hynd bara. Pitäisikö avata tätä isompaa ovea? Tarvitteko te jeesiä? Nosta selällä, Björn. Aina. Nosta jollain. Ai jaha. No niin. Tuli just vastaan yks hyvä kuvi, missä mä ajan pellon, ja se on juuttunut mutaa kiinni. Sä voit lähettää sen, niin mä laitan sen tähän nyt. Se oli hyvä. Joo, ja siis hei, tänään on lauantai ja me ollaan menossa Ronin kanssa nyt Anssille Kerkkooseen katsoa sitä Ronin Kaijanne-projektia. Ja siis mä pahoin pelkään, että mä jouduin taas myöntymään, mitä se nyt jumalauta onkaan Ronille, koska mä veikkaan, että Roni oli taas oikeassa ja mä väärässä, koska mulla on semmonen kutina, että siitä Kaijannesta tulee aika, mä oon nähnyt pari kuvaa ja siitä tulee... Aika kova. Mä en tiedä missä me ollaan, mutta kioskin nimi on Pumppaamo ja me haetaan kahvia ennen kuin lähdetään Kerkkooseen. Mä tykkään tämmöisistä paikoista, mitkä on yrittäjävetosia pieniä, missä... Jossain ihan skutsissa. Tää on pienessä kylässä skutsis. Kerkkoossa. Kun se savustama, sekin on vähän... Tultiin keittiöön. Tultiinko me? Pahoittanut. Oi, nyt tuoksuu pullaa, ai. Nihkeä tälleen dietillä. Ja sähän et mitään pullaa. Mitä sä oot leiponut? No just semmoinen. Ei. Kyllä. Et tota.
Mä haluaisin tietää, miten korkea tää tulee olemaan, mutta sitä me ei nyt tiedetä, kun se on nosturilla. Mutta se pitäisi olla melkein noin korkea. Kyllä sä olit oikeassa. No eikö se ole aika saakelin makeet speksi? Mä olin väärässä. Kela on nyt tää värikompo. Mut ilman näitä. Mieti. Niin. Ja sit vielä tulee toi putki tulee täällä samaan värille. Aivan. Helmat tulee saman väriseksi. Mitä mieltä te ootte tästä? Oliko tää niinku onnistunut projekti vai ei? Mulla ei nyt ole kameraa mukana, mutta siis tää on nyt tämmönen vinkki teille kaikille, että hei, älkää räplätkö puhelinta, kun te ajatte, koska ei vaan kannata. Katsotaan, miten kalliiksi tää tulee. Ei varmaan kalliiksi, mutta kuitenkin harmittaa. Maxin auto meni rikki tänään, keskeytti ja nyt sakko. Tämmöstä. 100 €! Eli joo, siis ei kannata. Ei kannata. No, tää on nyt tämmönen summinta. Kiitos kuitenkin tästä. Mikä sun nimi on? Nyman. Hei, mukavia päivänjatkoja. Perkele. Toivottavasti saatte jonkun toisenkin. Varmaan. Siis on tää YouTube joskus haastavaa, kun mulla on nyt niinku lompakko sekä mun lukulasit tän kameran alla, mut siis mä en malta odottaa oikeesti kesää, että mä pääsen ajaa tolla, koska siis mä oikeesti tykkään tosta autosta, mulla on joku hius tässä. Tänään on sunnuntai, mä olin eilen siitä lähtien, kun me tultiin Anssilta, niin mä olin toimistoon koko illan, lähin kotiin joskus 11, editoin mun vlogia, editoin vähän Leesplania. Ja nyt mennään jatkamaan töitten tekoa PTV Zymille, mennään kuvaamaan taas bodareita ja mennään PTV Zymille. Jatketaan siitä, ehkä timelapse, ehkä joku, nyt mennään PTV Zymille. Sama teema jatkuu kuin viime kerran, kun mä olin kuvaamassa bodareita. Et mä oon aina niinku, vähän niinku liiankin ajoissa. Sä oot myöhässä. Onks meidän molemmat, mä laitan päälle kun suukin, onks meidän molemmat tyyliin lukulasit? Joo, paitsi että mun on sinivalolasit, ne on lukulasit, ne on vain lasit. Sä näytät fiksulta. Joo, mä otan nää mun pois. Ne on niinku semmonen tyylikkäästi myöhässä, se on mun tapa. Kristoffa, moro. Morjes, Jesse. Kiitos kuvauksista. Oli tosi hyvät kuvat, pro material. Jos mä oon kerännyt editoida niitä ennen, niin ne tulee nyt tähän. Niin nyt. Mut jos mä en oo kerännyt, niin ne ei tullut. Eli ne ei varmaan tullut. Kiitos. Mä oon todella tyytyväinen asiakas sinun kuviisi. Oot säkin todella tyytyväinen asiakas. Nyt sä sanot taas jotain niinku ei. Eikö mä oon oikein tosi tyytyväinen. Siis mäkin oon. Mä en käyttäis sua, jos mä en oo tyytyväinen. Kiva. Joo. En mäkään. Tiesitkö, että me ollaan Kristofferin kanssa kuvattu ennen kuin se on kuvannut sunkaan? Tiesin, koska sun takia aloin tekemään Kristofferin kanssa yhteistä. Laita tohon. Että se on video. Mut siis se on se syy, miksi mä otin yhteyttä. Mä sanon muutama sana. Ainakin minkä sä teet Artonille, niin sä teet se ilmaisiksi, eikö vaan? Ja sä taisit sanoa, että ihan pikkasen taka-ajatuksena oli, että se myös sitten ehkä näkyy mulle ja ehkä herättää mielenkiinnon. Mitä se teki? Mulla on ollut muutamakin tällä hetkellä, ketkä tekee mulle töitä liittyen verkkosivuihin ja tämmöiseen graafiseen suunnitteluun, on tullut mulle silleen, että ne on multa kysymättä tehnyt mulle jonkun työn ilmaiseksi. En ole lähettänyt sen, että hei, kato mitä tykkäät. Sillä saa huomion ja sitten mä teenkin diilin sen kanssa. Kun että jos sä vaan tarjoat palveluita ilman minkäänlaista niin kuin näyttöä, niin niitä tulee mulle monia kymmeniä. Ja mä sanon, että kiitos ei, mulla on jo tähän tyyppi. Mun nytkin yksi supertaitava kaveri teki yhden semmoisen animaatiovideon mun tuotteesta. Se oli nähnyt vaivaa siihen aikaa, lähetti sen mulle ja mä olin ihan niinku wow. Tää on niinku ihan uskomaton. Nyt me tehdään kaikista mun tuotteista. Eli joskus, jos te olette oikein kiinnostuneita päästä tekemään jollekin jotain hommaa, nähkää vaivaa sen eteen, lähettäkää joku näyte, niin te myytte sillä ittenne 10 kertaa paremmin, kuin että te vaan kerrotte, että mä oon hyvä jossain asiassa. Moikka. Siinä kuulitte. Juuri näin. Hei kaverit, Kännykkäkapanen tässä. Se video, mitä mä oon editoinut koko viikonlopun aikana Leesplanille, niin se on nyt YouTubessa. Joten tähän tulee nyt johonkin tohon tai tohon. Ihan sama, johonkin tulee linkki siihen videoon. Käykää katsoa sitä videota ja kun ootte kattonut sen videon, niin kommentoikaa, että Kapanen. Koska joo, te ootte parhaita ja mä oon paras Kapanen. Kommentoikaa. Kiitos teille kaikille. Kiitos, että jaksoit katsoa videon tähän asti. Tykkää videosta, tilaa kanava, nähdään torstaina. Goodbye. Ja Leesplan video, kommentoi Kapanen. Kiitos, hei, moi.